Hei! Viimeksi leikimme banaani, omena, porkkana. Nyt teemme leikkiin uudet liikkeet. Ne ovat parsa, kurkku ja herne. Seuraavaksi näytän liikkeet. Ensimmäiseksi parsa. Laita kädet ylös. Mene varpaillesi. Sitten kurkku. Mene vatsallesi. Nosta käsiä ja jalkoja ylös. Seuraavaksi herne. Mene selällesi ihan pieneksi palloksi. Leuka rintaa. Herne voi liikkua. Kokeillaan yhdessä. Parsa. Kurkku. Herne. Uudestaan. Parsa. Kurkku. Ja herne. Sitten vähän nopeammin. Parsa. Kurkku. Ja herne. Tästä voit jatkaa itse.